Oho, no niin. Miltä tuntuu? No, aika kivalta, kiitos. Ja laittaa uudet syöt. Koukku, eli täällä ylhäällä on 2 koukkua. Tää pitää noita isoja kaloja vähän paremmin. Saa olla vähän isompi. Syöttikin käy vielä hyvin toisen kerran. No niin, tässä ollaan nyt lastaamassa rekeä tai se on lastattu. Ollaan menossa laittaa viimeisiä iskukoukkuja tälle keväälle. 4 kappaletta. Eihän tässä paljon tavaraa tarvita. On nuo iskukoukkuviritelmät, syötit, kaira, sohjokauha ja lapio jos tarvitaan. Ei muuta kuin järvelle. Paljonko oli jäätä? En osaa sanoa, mutta paljon. Pelkkä kaira ei olisi riittänyt. Nyt piti laittaa tämä jatkospala. Paljonko se kairasta on pitkä? Kaira
Kairahan on just 70 senttiä. Niin. Semmoinen 80 senttiä Joo. jäätä. No, mä kairaan toisen reiän niin kauan kun tää kone käy. No niin, muuta kuin sohjot pois reiästä. Näin isosta reiästä niin tulee myös sohjoa paljon. Ai sä rupesit ennakoimaan. Se on hyvä. Joskus pitää ennakoida. Laitanko ne suoraan sinne? Joo, niin kyllä mä saan ohjataan pois. No joo. Laskemaan pohjalta. Siellä oli pohja. Ylös tuosta. Tuohon. Sehän tulee melkein reunaan asti. Täällä ei paljon ole vettä jään alla, mutta riittävästi. Nämä on helppoja ja mukavia nämä muoviset. Hän on tuolla toisella järvellä niin myös niitä itse tekoisia katajasta ja nämä on perinteisiä ja hyviä. Tää toimii hyvin tämä. Kyllä se muovia pitäisi välttää. Joo, niin pitäisi. Nämä on helppoja ja mukavia keinoja. No niin. Sit varoitteet. Laita ihan varoitteet. Mä otan kelkaa jo lähemmäs. Päästään seuraavalle reijälle. Mitä? Otan kelkaa lähemmäs, niin päästään seuraavalle reijälle. Mä lähden seuraavalle reijälle. Tai ei siinä vielä ole reijä, mutta kohta. – 220 millinen on tämä reikä. Tästä mahtuu kyllä isompikin kala. Ja nythän se on hyvä, kun ollaan jo näin pitkällä tässä. Kevättä ei ole enää kovia pakkasia, mutta nyt kun tulee pakkanen, niin kun tässä ei ole lumia nyt millä oikein peittää. Ehkä me tuolta sivulta saadaan vähän lumia. Kun on näin iso reikä, niin se on helppo sitten tuuralla avata, jos näin on, että jäätyy sen pahemmin. Pitihän tässä ensi viikolla tulla vielä 10 asteisia yöpakkasia. Jäätyyhän se tietysti. Ja lunta tulee vielä lisää. Niin, tulee varmaan lunta vielä. Ainahan se tulee. Niin, voi tulla toukokuussakin lunta. Kyllä. Ollaan huhtikuun 3. päivässä tänään, niin tässä on kuukausi talve vielä. Mut siitäkin on aikaa. Talvet on muut. On. No niin, tähän ruvetaan virittää nyt ensimmäistä koukkua. Ja
pieni pilkkiahven syötiksi. Kiitos Keijolle. Ja nyt nyt on sitten tämmöisiä vähän erilaisia koukkuja. Kattokaa tänne. Eli nyt ei ole ihan normaali iskukoukku, vaan nyt on tämmönen, missä on tupla kärjet täällä päällä. Eli syötti tulee tähän. Ja nämä sitten kun iskee alas, kun siinä on 2 kärkeä, niin se ottaa sen verran paremmin kiinni, että isompikin kala pysyy paremmin siellä. Aika herkkiäkö ne oli? Nämä on erittäin herkkiä. Mutta eiköhän se siitä. Herkkää tietysti hyvä, mutta liikaa on liikaa. Ja tässä kohtaa, missä nyt ollaan, niin täällä olisi tavoitteena made. Eli hyvin lähelle pohjaa koitetaan laittaa. Tässähän ei paljon vettä olekaan. Paljonko sen pitäisi pohjasta olla ylöspäin? No ihan muutama sentti vaan, tai voisi olla jopa ihan pohjassa, mutta iskukoukkuahan ei voi laittaa ihan pohjaan. Me laitetaan tuon verran ja sitten No. Tuohon asti. Ja siis kun laittaa pohjaan, niin joko se laukee tai sitten se, kun kala tulee ja ottaa sen kalan, niin se ei välttämättä ole sitten kohdalla. Vielä on hyvin. No ei. Siinä on ensimmäinen. Saisiko täältä vähän lumia? No niin, se olisi siinä. Ja muutenkin seuraavalle reiälle. No niin, ja sitten syötti täältä vaan pieni, tämmönen oikein pieni pilkkiahven. Tämä on hyvä. Ja muuta kuin koukkumatkaa ja no niin. Varovasti sinne. On taas niin kuiva keppi, että se jää kellumaan. Se sinne menee. Oh, ja. Nyt ei saa liikauttaa, se on niin herkkä tuo. Ai ai.
se näy. Muuta kuin kamppeet kyytiin ja kotiin. Siinä kotiin päästiin. No. Mennäänkö me 2 päivän päästä katsoa vai? Joo, huomenna on Tirkkosen kanssa kokeilut, Arin kanssa koukkujen kokeilu, niin mikä päivä huomenna on? Huomenna on perjantai, niin sitten lauantaina me varmaan mennään jo. Ja otetaan muutama made ja tehdään madekeitto. Ja voidaan vaikka laittaa koukku 2 lisää, jos sieltä tulee. No niin, puretaanpa kuva. Ollaan tässä ulkona ja mulla on rasia mukana. Olisi tarkoitus kiivetä tuonne katolle räystän alle katsoa, että miten ne hauenpalat siellä on kuivunut. Uskoisin, että rupeaa varmaan olemaan aika hyvä. Mä oon kerran käynyt katsomassa. Nyt tästä on 2,5 viikkoa kun ne laitettiin. Viime yönä oli vielä vähän pakkasta. Nyt on ollut aurinko paistanut tänään, varsinkin iltapäivällä, ja tuulee, niin niiden pitäisi olla kuivat ja hyvät. Et jos ne nyt on kunnossa, niin otetaan ne alas. Ihan kamala tuuli kyllä. On, tuulee kovin. Ai, nyt on täysin kuivaa ja hyvää. Onko? On. No niin. Onpa ne piukas. Kuivunut siihen ympärille. Niin on. Taisit jo maistaa. Joo, putos pieni palanen maistuu. Miltä maistaa? Suolahauelta. Ihan hyvä. Oliko liikaa suolaa? Ei kai. Oh, siinähän se. Siinähän sitä on pari kalakeiton verran.
Mutta en tiedä, teenkö keittoa syödä kuivana. No niin, hyvä homma. Ei muuta kuin orsi takaisin ja odottaa seuraavaa satsia. Ja luukku kiinni. Otetaan vähän turalla reikää isommaksi. No niin, nyt on mielenkiintoista nähdä, kun ollaan täällä Kotijärvellä, että mikä se on täällä tilanne. Onko kaloja liikenteessä? Ensin suurimmat sohjot pois ja ei oo mitään. Tyhjä on. Ja syötti on viety jo. Syötit jäi kotiin. No niin joo. Niinpä tietysti. Hoppu lähtee, että se niin, syötit jäi uudet. Mulla oli sulamassa uudet syötit. Ne jäi kotiin. No, täytyy tulla uudestaan. Se reikä oli tyhjä. Ei muuta kuin seuraavalle. Et laita nyt mitään. No ei jos en laita, kun tuun kohta uudestaan. Nee. No niin. Kyllä se pikkasen on jäätänyt. Juu, ei oo paljon. Helppoa, meni se jotenkin. Ei oo. Ja syötti on pois täältäkin. Miten se on mahdollista? Mikä sen syötin on vienyt? Ja tässä viime talvena tuli made näillä paikkeilla tässä, niin mä ajattelin, että jos niillä olisi polku tässä. Ei mitään. No täällä on syöttikin elisentä. Ei mitään muuta. Se oli tämmönen. Oli nopea kierros. No. Ja on se, ei täällä ole kalaa niin paljon kuin mitä tuolla isolla on. Joo, näin on. Ja tietysti niitä on nyt joka paikassa, mutta ei nyt vaan sattunut tähän. Katsotaanpa mitä täällä. Ainakin on narut mennyt ulos. Onko täällä kala? Narua tullut. No ei yhtään. Ainakaan vielä. Ei täällä oo mitään. Ei. Se on se iso kala käynyt ja täällä on tuplakoukku. Joo. Julumaton koukku. On. On joo. Joo. Ei oo jäänyt. Ei. Mut kala on ollut. No niin, miltäs tuntuu kalasta ja onko siellä jotain? No joo, äsken tuntui kyllä, että jotain oli. Voisi olla, mutta jos se oli vaan tommonen pieni sohjon palanen. Niin, se on mahdollista, mutta siimat on kaikki ulkona, narut on kaikki vedetty ulos. Vähän näyttää, että tyhjä. No niin, No nyt nyt rupeaa taas. Nyt on. No niin, sit vaan vedät sen sieltä. Keskeltä reikä. Nosta naru keskelle reikää ja ylös vaan. Ylös vaan.
Oho, no niin, kato, miltä tuntuu? No, aika kivalta, kiitos. Kokemus ensimmäinen koukku. Joo. Onko meillä palittaa? Oho, no niin, kato, miltä tuntuu? No, aika kivalta. Nyt pääset Tuija tekemään mätiä tai mätikala. Todennäköisesti. Tää on niin tämmönen pulleet, eiköhän täällä naaraskala ja yleensä nää isot on naarat. Tai mikä iso, mutta vähän isompi. Joo, siinä on. Onko sulla Ari muovipussia? Saatte mädit. On joo. Sitä on näin paljon. Kato, mietitpä montako muikkuu tai siikaakin pitää olla, että saat näin paljon mätiä. Ja just viime viikolla tein ja syötiin. Ja... No niin, nyt ruvetaan kattoo, että mitä sieltä voisi tulla. Mirja on nostamassa nyt kalaa keskeltä reikää ylös sitten, jos on oikein iso. Ei tunnu kyllä. Ei tunnu vielä mitään. Ei. No nyt vähän heilahti joku. No niin, kyllä siellä joku sitten on ilmeisesti. Joo, on. No niin. Tuntuuko, että on? No kyllä se vähän, mutta ei varmaan mikään kauhean iso. Joo. Nyt rupesi vähän enemmän. Joo. Oh, kato! No niin. Sieltähän se tuli. Pikkunen hauki. Oh, No niin. sinä saat kyllä lopettaa. No, pikkurävän ensimmäinen tälle talvelle. Meillä ei ole ollut verkkoja eikä koukkuja tässä aikaisemmin. On se tämmönen, ei ihan mikään laiha, mutta ei kauhean iso. No ei, tommonen alle kilon hyvä ruokakala. Joo. No niin. Onko iloinen ilme? On. Hyvä. No niin. No niin. Hauelta on lyöty tajukankaalle ja nyt kirukset auki, niin, niin tulee veri pihalle. Hyvä juttu. Miten voi tämmöisiä säitä olla? Niin, nyt on hienoja. Näin päiviä on ollut paljon ja nythän se on aivan täydellistä. Ja kun tää pystyy liikkumaan nyt ilman mitään suksia tai lumikenkiä. Nee. Kyllä hieno. No niin, ei muuta kuin uutta syöttiä ja... Niin. Sitten vähän... Onneksi nyt on sentään vähän tullut lunta. Nämä koukut kun laitettiin, niin ei ollut lunta oikeastaan ollenkaan mitä ottaa. Mutta se on vielä. Eilen satoi vähän lunta, niin nyt saadaan hyvin peitetty. Ei jäädy niin tuo reikä. Niin kuin tässä aikaisemmin tänään kävin tuolla toisella järvellä koukulla, niin oli jopa 30 senttimetrin asti jäätynyt. Ja isolta puolelta tuli yksi hauki. Joo, toiseltakin puolelta tuli. Tänään. Että oli nyt toinen hauki jo tänään. Joo. Katsotaan, onko tällä reijällä jotain. No niin, se on siinä. Pikkasen sohjoa jo nostettiin. Pitäisikö ottaa vähän kauheasti nousee? Ota vähän. Niin jos siellä kala on, niin se nousee. Naru on ulkona. No niin. Siellähän sitten todennäköisesti jotain on. Tuntuuko mitään? Ei. Ei yhtään mitään. No nyt pikkusen tuntuu jo. Samalla lailla kuin äsken. No niin. Kato, samanlainen. Samanlainen pikkuinen. Nee. Joo. No niin.
Toinen kala jo minulle tänään. No niin, sullahan on onnenpäivät. Oh. No niin, laskehan alas. Nyt on niin pieni syötti. Ei se haittaa. Meillä on joko on liian pienet tai sitten liian isot. Niin. Ei se ole koskaan ihminen tyytyväinen. Ei.